No mulle tulee nyt mieleen nämä kaikki kliseet. Ehkä joku suunnattoman suuri pää ja jotain tämän tyyppistä. Mut silmät on niinku keskeiset. Että voisi olla tämmöiset verkkomaiset niinku jollain tämmöisellä hyönteiseläimellä. Mä luulen, että se on tämmönen alkueläin, tällainen näin ihmeellinen solu tai solu siellä täällä. Kiitos paljon. Minä pidän sen mukaan, mitä ihmiset ovat näitä kuvanneet. Tyypillinen on suurin piirtein. Suurin piirtein tämän näköinen on siis se kuva, mikä ei tämä ole minun kuva, vaan se on se, mitä ihmiset yleensä arvioivat, minkä näköinen on lentävä lautanen. Jonkin näköinen kiekko. Ja kun sitten kysytään, että minkälainen on tyypillinen UFO-olio, niin minä pidän taas sen käsityksen, minkä omien kokemuksien ja tällaisten tietojen varassa olen saanut, kuinka ihmiset kuvaa näitä. Tyypillinen humanoidi on suunnilleen tämmönen. Oikeastaan tässä on niinku tyypillinen tällainen humanoidin kuva ja siinä on merkille pantavaa se, että yleensä tässä tuli hiukan liian pieni tämä pää. Yleensä pää on suurempi vielä. Silmät on suuret, pupilleja ei näy, suu on pieni, korvat puuttuu. Kädet voi olla pitkät ja epälukuinen määrä sitten näitä sormia, jossa voi olla vielä kaiken lisäksi räpylät mukana. Jalkoja ei yleensä hirveän hyvin ole kuvattu. Tämä on se kuva, mikä ihmisillä on yleensä UFOsta ja UFO-olennoista. Sen takia puhutaankin näistä lentävistä lautasista ja pienistä vihreistä miehistä. Vihreitä muuten ei ole hirveän paljon itse asiassa nähty. Harmaita kylläkin enemmän. Sähän itse sanot lentävä lautanen, kun se on unidentified flying object. Niin eihän se ole mikään lautanen. Sehän voi olla siis minkä muotoinen tahansa. Se, että tämä esimerkiksi täällä lukee Arabian, siis itämaiset työt on ihmeellisiä. Kuvailkaa mulle lautanen, se on kaiken näköistä siis. Noin mä kuvailen. Se voi olla monessa ulottuvuudessa ja siinä voi olla ikkunoita tuolla ja sieltä yhtäkkiä UFOn tuntosarvi tulee hihihi. Ja mitäs muuten? Osaanko mä enää näin? Tämmönen UFO on niinku silloin molempiin suuntiin, kun se laskeutuu tälle jalalle, niin pitää tonne ylöspäin niinku tämmöistä pientä peliä. Silloin niin kuin sellainen kosmismaallinen teerenpeli molempiin suuntiin. Sitten ne on sen verran, aikoinaan meillä tuli tämmöinen muukalainen sarja, niillä oli sormi tällä lailla vähän vinossa. Oletteko te nähneet näitä? Mutta mä en usko siihen, että kyse on tästä, vaan kyse on jostain semmoisesta muukalaiset keskellämme. Ja ihan tällaisena yleisenä ohjeena voidaan sanoa, että jos tekin näette jonkun ilmiön, ensimmäinen vaihe on, että pysähtykää, katsokaa kelloa ja katsokaa missä suunnassa se näkyy, missä itse olette. Pysähtykää sen takia, että ettei teidän oma liike heijastu siihen liikkeeseen, mitä mahdollisesti sillä kohteella on. Ja kelloaika on hyvä katsoa, että sen pystyy myöhemmin sitten arvioimaan. Ja oma paikka, siitä pystyy mittaamaan, kuinka korkealla se oli. Se näkyy suurin piirtein 2 kertaa niin korkealla kuin tuo rakennus. Kaikkea tällaista kannattaa harkita siihen. Ne antaa, jos jos sä haluat, niin ne psykiatrit antaa sulle niin paljon lääkkeitä, että kohta sä oot täällä. Ei oo ufoja. Ei oo ufoja. Yritä tunnistaa se. Joo, vastaan vielä lyhyesti, että jos tosiaan iso avaruusalus laskeutuu mun viereen, niin koitan tietysti ottaa valokuvia, jos mulla on kamera ja soitella ihmisille ja kaikkea tämmöistä näin. Kyllä siitä varmaan saadaan porukkaa paikalle ja todistusaineistoa kerättyä.
Olisiko teillä hetki aikaa haastattelua? Aika vähän, mutta kysykää nyt jotain. Uskotteko te ufoihin? Ei. Tai uskon mä ufoihin, mutta en mä usko, että ne on lentäviä lautasia. Kiitti vaan. Mulla on tää Sari vähän kiire. Minä ufoihin. Vaikea kysymys kysyä. Kyllä mä uskon, että jossain muualla on joku asia. Uffoja. Ehkä se voi olla ihmisen keksimä. Kun on niin paljon, niin niitä samanlaisia. Kiitos. Mihin haastattelu? Kuinka pitkä aika? Minuutti. Uskotteko te ufoihin? Ufoihin? En usko. Kiitos. Joo. Vaikka? Uskotteko te ufoihin? No, ei. Miksi ette? No, kun ne on semmosia idiootteja semmosia. Kun ne ihmiset vaan leikkaa jollakin leikkurikoneella siitä niiden nurmikkojen, että ne semmosia vois sanoa, että joillekin ne saa rahaa, niin että se on ufo käynyt täällä. Kiitos. Independence Dayhän on siis tehty 360 miljoonaa markkaa maksanut humbuggiproduktio, jossa on aina pieniä punkteja, siellä pieniä pisteitä, jotka niin kuin sivuaa ikään kuin totta tässä historiassa, joka on niin kuin tämä suuri UFO-keskustelu ollut tämän viimeisen 50 vuotta. Mutta siihen se jääkin. Ensinnäkin nämä olennot, niillä on mitään tekemistä tosiasioiden kanssa. Niistä on tehty enemmänkin tämmöisiä vaan niin kuin tämmöisiä Hollywoodin aliensia, tämmöisiä erilaisia limakkeita ja niin edelleen. Mutta että siis näitä rotuja tunnetaan yli 25 ja esimerkiksi ne olentoryhmät, mitkä ovat hyvin suuressa määrin ollut ihmisten kanssa tekemisissä, muistuttaa hyvin paljon ihan meitä ihmisiä, niin kuin minua tai sinua. Mutta on olemassa myös erilaisia olentoja. Se on ihan niin kuin meitä on ihmisiä, niin on mustia, on keltaisia ja on niin edelleen, että me voi kaikki olla samanlaisia. Sitä mä en osaa sanoa. Mä en yksinkertaisesti tunne teknologiaa niin pitkälle, eikä mua henkilökohtaisesti ole se kiinnostunut. Mä luulen, että tämä on hyvin pitkälle zero point, eli siis nollapiste-energiaa niin kuin hyödynnetty. Eli toisin sanoen onhan Yhdysvalloissa erittäin paljon kylmäfuusiotekniikan parissa työskenteleviä henkilöitä, jotka ovat teoriassa niin laskeneet, että esimerkiksi 1 kuutiosenttimetri kosmista energiaa tietyssä kvanttitilassa muutettuna tietty kvanttihyppy suorittaen, niin pystyy 1 kuutiosentti esimerkiksi tätä energiaa pystyy puhdistamaan kaikki maailman valtameret. Osaan ihmiskunnasta varmasti sillä kun kultakaloihin tai johonkin muihin vastaaviin hopea- ja pronssikaloihin jotkut suhtautuu vähän niin kuin hyvään kissaan, toiset ehkä niin kuin luonnevikaisiin koiriin tai jotain tämän kaltaista, että kyllä meitä on aika moneksi, kyllä osa ihmisistä on hyvinkin sairaita, että niihin on paras suhtautua niin kuin todella pahaan petoon, että kyllä ufojen kannattaa olla myös hivenen varuillaan, että täällä on kaiken näköistä sähälääjää mukana. Mutta mä luulen, että lähimmäksi tai suurimmassa osaksi, koska kyllähän ufot tajuaa sen, ketkä täällä jotenkin on ihmisiksi, että jopa mielenkiinnolla. Tää on, loppujen lopuksi ihminen on yllättävän mielenkiintoinen. Jos mä olisin ufo, niin mä ainakin suhtautuisin ihmiseen mielenkiinnolla, niin kuin mä nytkin suhtaudun. No siis Suomen valtiolla vai ufojen matkustajia? Milläköhän reittivälillä herra nyt tarkoittaa, että mistä nämä matkustajat on, että kaapattu ehkä jotain Andromedaa välillä, joku mitä niitä nyt onkaan, Orion vai Venus välillä Mars. Siitä mä en uskalla sanoa, että olisiko niillä kanttia pitää. Siis mä en usko, että herrat ja rouvat ufot, tai olkoon sitten kuinka moni, voisiko sanoa, sukupuolisia. Mä uskon siinä mielessä kosmiseen oikeudenmukaisuuteen, että jos joku valtio on kaapannut jonkun, niin kyllä se hoidetaan vähän eri tavalla tietysti kuin Marveleissa tai jossain muissa skififilmeissä, mutta tämmönen, en mä usko, että siellä on eläviä tyyppejä missään selleissä mätäneen. No ei siellä aika maalaisia eikä venuslaisia, ellei sitten joku ole käynyt niin, että venuslaiset on siirtynyt justiin ennen Venuksen tuhoutumista sinne ja sitten niin marsilaiset itse on tuhoutunut ennen kuin venuslaiset on siirtynyt sinne. Siinä tapauksessa tietysti muuten ainoa, että nekin, jotka on maalta tullut Helsinkiin, sanoo itseensä nykyään helsinkiläisiksi. Että en. Tai siis uskon, että siellä on marsilaisia, mutta uskon siihenkin, että marsilaiset, jos se on ollut vanha sodan planeetta ja tuhoutunut, niin jos sinne on otettu siirtolaisia, niin pitää kaikkia siirtolaisiakin on nykyään marsilaisina. Että sen verran ne on oppinut sodasta.
Tulee vielä aika todennäköisesti, en tiedä siis teidän aikana, minun aikana tai jonkun muun sukupolven aikana tai 100 tai 1000 vuoden kuluttua, että ei ole mikään ihme liikkua juuri näillä energioilla.